pelaa nyt 4. kautta. Ojanen vie Immosta nyt kyllä ihan. Siinä nyt. Kyllä. Se tuli varoittamatta. Siis siinä nyt Ojanen nöyryyttää Immosta suoraan sanoen. Aloitus hyökkäyspäästä ja Ojanen laittaa eteenpäin, kiertää Immosen, ampuu tuohon etuylänurkkaan. Toi oli niinku, mitä siihen 100 peliä tänään. Tässä nähdään. Noin. Längistä eteenpäin. Se oli, Immonen ei ollut ihan hereillä tuossa aloituksessa ja 100 peliä, sen tuoma kokemus. Okei, Immonenkin on jo kyllä ihan kokenut pelimanni, mutta nyt Janne vie, jos 100-0 on niin kuin sanottu, niin sen verran se oli kyllä oli komea suoritus Jannelta. Niin jos tähän mennessä Immonen oli vähän vienyt Ojasta. Immonen on ehdottomasti ollut niin kuin kaikilla sektorilla parempi tähän mennessä kuin Ojanen, mutta tossa tuli kokemus. 100-0 ja ihan ei ollut Immonen, ei odottanut mitä Janne lähtee tekemään. Ja siis tää Ojasen maali vielä sen verran siihen, niin kuinkahan monta 10 000 aloitusta tää Ojanen on mahtanut uransa aika ottaa, tää on niin kuin sallittua, että on vähän ovelampi kuin kaveri. Ja tuossa niin kuin Köllikin sanoi ylhäältä, että Janne kuitenkin asento oli jo sitä, että hän pelaa tuota peliä eteenpäin. Mutta mä luulen, että Jarkko keskittyi niin paljon tuohon omaan suoritukseen, että unohti, että vanha kettu tulee tuohon ja laittaa kiekon verkkoon. Mutta ihan huikea suoritus.